Mitä on rakkaus? Mitä on rakkaus? Me eletään sellaisessa ajassa, joka ainakin mun mielipidettä, jos kysyttäisi, minä nyt en ole mikään historian asiantuntija, mutta silleen jos vertaan sitä, mitä nyt tiedän ihmiskunnan historiasta ja vaikka Suomen historiasta ja näin yleensäkin, niin sanoisin, että tämä aikakausi, missä me elämme, niin puhutaan ehkä enemmän rakkaudesta kuin ikinä ennen. Tai ainakin lähimuistissa sanoisin, että puhutaan enemmän, on niin kuin rakkauslauluja ja kaiken näköistä oikeutetaan rakkauden nimissä. Rakkaudesta on tullut sellainen niin tietyllä tavalla fraasi ja sellainen niin kuin, vähän niin kuin sellainen todella voimakas termi, jos sen saa liitettyä johonkin asiaan, että rakkaus ja rakkauden nimissä, niin sillä voi niin kuin tietyllä tavalla lyödä läpi asioita, jota ennen ei ainakaan samalla tavalla olisi pystynyt tekemään, jos ajatellaan nyt vaikka Suomen historiaa viimeistä tässä niin kuin parisataa vuotta. Eli puhumme paljon, yhteiskunnassa on puhetta ja vedotaan rakkauteen ja lähimmäisen rakkauteen ja kaikkea tätä. Mutta samaan aikaan sanoisin, että tämä nyt taas on minun tämmöinen vajavainen ymmärrys ajassa, jossa elämme, mutta ainakin minun ymmärrykseni mukaan, niin aika, jossa me elämme, on yksi rakkaudettomimpia aikakausia ihmiskunnan historiassa. Ainakin niin kuin lähihistoriassa, ajatellaan vaikka taas Suomen historiaa. Eli se aikakausi, missä elämme ja miten ihmiset elää ja käyttäytyy, niin on vähemmän todellista rakkautta kuin aikaisemmat sukupolvet, vaikka siitä on puhetta enemmän, niin käytännössä oikeasti on paljon vähemmän todellista rakkautta. Vaan meidän yhteiskuntamme juhlii itsekkyyttä, itsekeskeisyyttä, ylpeyttä ja kaiken näköistä vääryyttä. Mitä on rakkaus? Se on helppo sanoa ja vedota rakkauteen. Rakkaudesta on mekin tullut sellainen asia, että se on sellainen termi, ja sitä ei sitä niin kuin ikinä määritellä. Ja vähän niin kuin, että no kaikki tietää, mitä on rakkaus. No jossain määrin tietysti kaikki tietääkin. Ja sitten jos sitä määritellään, niin usein se määritellään, että se on joku, että se on semmoinen niin kuin tunne toista, niin kuin lämpöinen tunne tai veto johonkin ihmiseen. Ja usein sitä määritellään myös kaiken näköiseen seksuaaliseen perversioon liittyen, että rakkaus on sitä ja tätä. Mutta usein se vaan jätetään semmoiseksi. Rakkaus on vain jotain. Harvemmin sitä sitten oikeasti määritellään ja määritellään todella niin kuin konkreettisesti, että miten nyt rakkaus sitten toimii tai miltä rakkaus näyttää. Mitä Raamattu opettaa? Onko rakkaus tärkeää? Onko se tärkeää? Ja mitä rakkaus on? No tässä me tullaan tänään tähän korinttolaiskirjeen 13 lukuun, joka on varmaan kuuluisin niin kuin paikka koko korinttolaiskirjeessä, ehkä yksi kuuluisimpia paikkoja koko Uudesta testamentista, jos ajatellaan, niin monet ei-uskovatkin varmaan tietää tämän, ja voisi ehkä jopa siteerata tiettyjä osia tästä, ja tätä luetaan usein esimerkiksi häissä, näitä, että rakkaus on pitkämielinen, rakkaus on lempeä ja näin, se lista. Tätä käytetään paljon, sitä varmaan moneen eri magneettiin painettu ja laitettu jääkaapin oveen tai kalentereihin tai teepaitoihin tai mihinkä tahansa. Ja ei siinä mitään, ihan hyvä ja ok. Mutta se usein, tosiaan sitä sanoisin, että se vähän jossain määrin kyllä väärinkäytetään. Ja jos ei nyt suoranaisesti väärinkäytetä, niin ainakin usein unohdetaan se, että mikä on se tämä niin kuin näiden jakeiden tai tämän luku 13, kun Paavali antaa tämän niin kuin rakkauden ylistyksen ja kuinka tärkeä rakkaus on, niin missä niin kuin asian yhteydessä se annetaan ja mikä on se niin kuin päämääräinen pointti siinä, miksi Paavali sanoo sen tässä kohtaa korinttolaiskirjeessä ja mikä sen tarkoitus siinä on. Ja tämä auttaa meitä sitten paremmin ymmärtämään, mitä nämä jakeet todella tarkoittaa. Ja sitten me voimme soveltaa sitä, ja on tämä hyvä lukea häissä, ei siinä, ei mulla sitä vastaa mitään, hyvä juttu ja näin. Mutta kunhan me ei sitä ainakaan silleen väärin käytetä ja ajatella, että tämä on vaan jotain vähän niin kuin semmoista
tyhjää, pehmettä, lässyn puhetta, että jotain kauniita sanoja sanotaan, jotka ei oikeastaan tarkoita mitään. Vaan näillä on todellinen tarkoitus, ja itse asiassa nämä on annettu siinä kontekstissa, että nämä on niin kuin, Paavali toruu Korintoon kristittyjä. Hän toruu, hän korjaa heitä lempeästi, mutta myös vahvasti. Ja hän korjaa heidän vääriä näkemyksiään. Ja tämä on se asian yhteys, jossa hän antaa tämän suuren niin kuin, rakkauden ylistysosion. No, koska tämä asian yhteys on niin tärkeä, usein laiminlyöty tähän ja näin, niin haluan myös lukea tästä luvun 12. Luen luku 12 ja 13. Mä nyt en lue lukua 14, mutta siinä tietysti jatkuu tämä teema hengellisistä armolahjoista. Mutta että meillä on ajatuksissamme selkeämpänä se, mitä Paavali on sanonut tähän asti, ja sitten miksi hän sanoo nämä asiat rakkaudesta ja miten se liittyy hengellisiin näihin armolahjoihin ja elämään yleensä. Eli korinttolaiskirje, ensimmäinen korinttolaiskirje, luku 12, jae 1. Mitä tulee hengellisiin lahjoihin, veljet, en tahdo teidän olevan niistä tietämättömiä. Tehän tiedätte, että kun olitte pakanoita, teitä vietiin harhaan johdettuina mykkien epäjumalien luo. Siksi teen teille tiettäväksi, ettei kukaan, joka puhuu Jumalan hengessä, sano, Jeesus on, anteeksi, kukaan ei sano Jumalan hengessä, sano, Jeesus on kirottu. Kukaan ei myöskään voi sanoa, Jeesus on Herra, muuten kuin pyhässä hengessä. Armolahjoja on erilaisia, mutta henki on sama. Myös palvelutehtäviä on erilaisia, mutta Herra on sama. Voimavaikutuksia on erilaisia, mutta Jumala, joka kaiken kaikissa vaikuttaa, on sama. Hän antaa hengen ilmetä itse kussakin yhteiseksi hyödyksi. Niinpä toinen saa hengen kautta viisauden sanat, toinen saman hengen vaikutuksesta tiedon sanat. Toinen saa uskon samassa hengessä, toinen taas parantamisen armolahjat samassa hengessä. Toinen saa lahjan tehdä voimallisia tekoja, toinen profetoimisen lahjan, toinen henkien erottamisen lahjan, toinen eri kielillä puhumisen lahjan, toinen taas lahjan selittää kieliä. Kaiken tämän vaikuttaa yksi ja sama henki, joka jakaa kullekin erikseen niin kuin tahtoo. Niin kuin ruumis on yksi ja siinä on monta jäsentä, mutta kaikki ruumiin jäsenet, vaikka niitä on monta, ovat yksi ruumis, niin on Kristuskin. Meidät kaikki, olimmepa juutalaisia tai kreikkalaisia, orjia tai vapaita, on yhdessä hengessä kastettu yhdeksi ruumiiksi ja kaikki me olemme saaneet juoda samaa henkeä. Eihän ruumiskaan muodostu yhdestä jäsenestä, vaan monesta. Jos jalka sanoisi, koska en ole käsi, en kuulu ruumiiseen, se ei silti olisi ruumiiseen kuulumaton. Jos korva sanoisi, koska en ole silmä, en kuulu ruumiiseen, se ei silti olisi ruumiiseen kuulumaton. Jos koko ruumis olisi silmänä, missä sitten olisi kuulo? Jos taas ruumis olisi kokonaan korvana, missä sitten silloin olisi hajuaisti? Nyt Jumala on kuitenkin asettanut jokaisen näistä jäsenistä ruumiiseen niin kuin on tahtonut. Ja jos kaikki olisivat yhtenä jäsenenä, missä sitten olisi ruumis? Nytpä onkin monta jäsentä, mutta yksi ruumis. Silmä ei voi sanoa kädelle, en tarvitse sinua. Eikä pää jaloille, en tarvitse teitä. Päinvastoin. Ne ruumiin jäsenet, jotka näyttävät olevan heikoimpia, ovat välttämättömiä. Ne ruumiin jäsenet, jotka eivät meistä näytä kovinkaan kunniakkailta, me peitämme sitäkin kunniallisemmin. Ne, joita häpeämme, me peitämme sitäkin häveliäämmin. Mutta ne, joita emme häpeä, eivät tarvitse peittämistä. Jumala on liittänyt ruumiin yhteen niin, että hän antoi vähempiarvoiselle suuremman kunnian.
jotta ruumiissa ei olisi eripuraisuutta, vaan jäsenet pitäisivät yhtäläistä huolta toisistaan. Jos yksi jäsen kärsii, kärsivät kaikki jäsenet sen kanssa. Jos yksi jäsen saa kunniaa, iloitsevat kaikki jäsenet sen kanssa. Te olette Kristuksen ruumis ja jokainen osaltanne hänen jäseniään. Jumala asetti seurakuntaan ensinnäkin jotkut apostoleiksi, toiseksi jotkut profeetoiksi ja kolmanneksi jotkut opettajiksi. Sitten hän antoi voimallisia tekoja, sitten armolahjoja parantaa, avustaa, johtaa, puhua eri kielillä. Eivät kai kaikki ole apostoleja, eivät hän kaikki ole profeettoja, eivätkä kaikki opettajia, eivät kai kaikki tee voimallisia tekoja, eihän kaikilla ole parantamisen armolahjoja, eivät hän kaikki puhu kielillä, eivätkä kaikki selitä kieliä. Tavoitelkaa innokkaasti parhaimpia armolahjoja. Ja vielä minä osoitan teille verrattoman tien. Vaikka minä puhuisin ihmisten ja enkelien kielillä, mutta minulla ei olisi rakkautta. Olisin vain kumiseva vaski tai helisevä symbaali. Vaikka minulla olisi profetoimisen lahja, ja minä tuntisin kaikki salaisuudet ja kaiken tiedon. Ja vaikka minulla olisi kaikki usko niin, että voisin siirtää vuoria, mutta minulla ei olisi rakkautta, en olisi mitään. Vaikka jakaisin kaiken omaisuuteni muiden ruokkimiseksi ja vaikka antaisin ruumiini poltettavaksi, mutta minulla ei olisi rakkautta, en siitä mitään hyötyisi. Rakkaus on pitkämielinen. Rakkaus on lempeä. Rakkaus ei kadehdi, ei kerskaile, ei pöyhkeile. Ei käyttäydy sopimattomasti. Ei etsi omaa etuaan. Ei katkeroidu. Ei muistele kärsimäänsä pahaa. Ei iloitse vääryydestä, vaan iloitsee yhdessä totuuden kanssa. Kaiken se peittää, kaikessa uskoo, kaikessa toivoo, kaiken se kärsii. Rakkaus ei koskaan häviä, mutta profetoiminen katoaa, kielillä puhuminen lakkaa ja tieto katoaa. Tietämisemme on näet vajavaista ja profetoimisemme on vajavaista. Mutta kun tulee se, mikä on täydellistä, katoaa se, mikä on vajavaista. Kun olin lapsi, puhuin kuin lapsi. Minulla oli lapsen mieli ja ajattelin kuin lapsi. Tultuani mieheksi, hylkäsin sen, mikä oli lapsenomaista. Nyt näemme kuin kuvastimesta, himmeän heijastuksen tavoin. Mutta silloin kasvoista kasvoihin. Nyt tunnen vajavaisesti, mutta silloin täydellisesti. Niin kuin minut itsenikin tunnetaan täydellisesti. Niin pysyvät nyt usko, toivo, rakkaus. Nämä kolme, mutta suurin niistä on rakkaus. Ja lopetan tuohon tosiaan. Luku 14 jatkaa tätä vielä. Teema armolahjoista ja tullaan siihen tulevina kuukausina, kun edetään, mutta tässä on siis tämä luku 13, tämä rakkauden ylistys. Ja haluan tehdä yhden maininnan tässä ennen kuin nyt tätä itse niin kuin saarnaan, niin liittyen mun viimeiseen saarnaan tässä saarnasarjassa, eli siis ei viime viikon saarna, joka oli kun meillä oli se kastetilaisuus, mutta se saarna, missä mä käsittelin 12 luvun viimeisiä jakeita, niin mä sanoin väärin siinä, rehellisesti sanottuna typeryyttäni, sanoin vahingosta,
vahingossa ja ei olisi pitänyt sanoa, mitä sanoin, koska olin väärässä ja en ollut sitä tarkistanut ja näin. Niin liittyen siihen, että jakeet 29-30, nämä kysymykset, jotka Paavali antaa tuossa lopussa, että eivät kai kaikki ole apostoleja ja profeettoja, nämä kysymykset, nämä niin kuin retoriset kysymykset, jotka hän antaa tuossa, niin siinä mun saarnavalmistelussa ja näin, niin mä en ollut tarpeeksi katsonut näitä, en ollut tarkistanut niitä kreikan kielellä olin keskittynyt näihin sitä ennen ja varsinkin sen jälkeen sen ongelmakysymyksen ratkomiseen. Mutta mä sanoin siinä niin, että suomenkieliset käännökset tulkitsee tässä enemmän kuin taas englanninkielinen ei. Mä olin yksinkertaisesti väärästä, itse asiassa suomenkieliset käännökset on tässä tarkempia. On yksinkertaisesti väärässä. Eli kreikan kielessä ne on retorisia kysymyksiä, mutta kreikan kielessä se on nimenomaan, se ei ole vaan retorinen kysymys siinä mielessä, että se voisi olla ei tai joo se vastaus, vaan kreikan kielessä se on just tällä tavalla, miten suomeksi on käännetty, että ei hän. Eli hän odottaa siinä retorisessa kysymyksessä selkeästi ei-vastausta. Eli se nyt ei muuta mitään siitä mun saarnan pointista, itse asiassa se vaan vahvistaa sen pointin, että siinä mielessä nyt se ei, mutta kuitenkin sanoin väärin halusin sen korjata, että itse asiassa tämä on yksi esimerkki, missä me voidaan olla kiitollisia, meidän suomenkieliset raamatut on itse asiassa vähän tarkempia kuin jopa hyvät englanninkieliset käännökset. Mutta tässä nyt sitten 13. luku. Mitä Paavali tässä tekee? Hän tuon 12. luvun lopussa se loppuu siinä, että ja vielä minä osoitan teille verrattoman tien. Ja mitä minä uskon, että hän tässä tekee tosiaan niin kuin siinä viimeisessä saarnassa se, että uskon, että Paavali ei anna sitä käskynä, vaan itse asiassa hän vähän niin kuin toruu heitä siitä ja uskon, että tämä on joko niin kuin selkeä toruminen tai hän siteeraa heidän tällaista mottoaan, että heillä oli tällainen idea, että tavoitellaan niitä parhaimpia armolahjoja. Ja heidän käsitys siitä, mikä parhaimmat armolahjatkin olin väärässä. Ja se, mitä Paavali nyt tulee tässä korjaamaan, on siihen liittyen tämmöiseen vääränlaiseen keskittymiseen, varsinkin kielillä puhumisen armolahja. Ja kun luet nämä koko kirjeen tai nämä luvut, niin kun mä oon usein maininnut, Korinton seurakunnassa niin oli erityinen kiinnostus tätä kielillä puhumisen lahjaa kohtaan. Ja he väärin käyttivät sitä ja Paavali joutui sitä korjaamaan varsinkin luvussa 14. Ja jos korintolaisilta oltaisiin kysytty, mikä on suurin lahja, niin suurin osa niistä ilmeisesti olisi nimenomaan vastannut, että kielillä puhuminen. Heille se oli se, niin kuin, että kun he sitten ajattelivat, että heillä oli selkeästi tämmöinen niin kuin kategoria omassa mielessään, siksi Paavali joutuu korjaamaan heitä luvussa 12 siitä, että jokaisella ruumiin jäsenellä on tarkoitus ja tehtävä. Että vaikka joku asia näyttäisi vähempiarvoiselta tai jotain näin, niin kaikilla on tarkoitus ja kaikki ei voi tehdä jotain yhtä lahjaa. Ja heillä oli tämmöinen keskittyminen erityisesti tähän yhteen lahjaan ja näin. Ja Paavali sitten korjaa sitä. Ja Paavali, niin kuin olen sanonut tässä, Paavali on antanut kahteen kertaan vähän tällaisia niin kuin listoja näistä lahjoista. Kummassakin listassa viimeisenä mielenkiintoisesti tulee kielillä puhuminen. Ja uskon, että Paavali tekee sen tarkoituksella. Hän on laittanut sen viimeisenä painottaakseen heille, koska he olisivat laittanut sen ensimmäisenä, niin hän laittaa sen viimeisenä, että niin kuin näyttääkseen, että heillä on niin kuin väärä tämmöinen priorisointi. Niin nyt on mielenkiintoista, kun tullaan tässä 13. luvun alkuun, niin millä Paavali aloittaa? Kielillä puhumisella. Hän aloittaa, kun hän korjaa heitä tästä ja opettaa heille rakkauden tärkeydestä, niin hän aloittaa sillä lahjalla, joka olisi ollut heidän top-listassa ensimmäisenä. Hän aloittaa juuri sillä, mikä heille olisi ollut se niin kuin mahtavin lahja, kielillä puhuminen. Ja Paavalilla oli kielillä puhumisen todellinen lahja, niin oli Korintossakin todellinen kielillä puhumisen lahja, mutta heillä oli väärä käsitys sen käytöstä ja myös tämmöinen niin kuin vääränlainen priorisointi
yleensäkin lahjojen käytöstä. Niin hän aloittaa sillä, mikä heidän mielestään olisi se parhain armolahja. Ja hän opettaa meille nyt tässä, ja sitten hän käyttää muitakin näitä esimerkkejä, mutta hän aloittaa sillä, mikä olisi heidän listassa ensimmäisenä. Ja hän sanoo, vaikka minä puhuisin ihmisten ja enkelien kielillä, mutta minulla ei olisi rakkautta, olisin vain kumiseva vaski ja helisevä symbaali. Paavali siis nyt tämmöisen niin kuin hypoteettisen tilanteen vaikka, eli hän ei väitä tätä tekevänsä kaikkea, hän, kyllä myöhemmin hän puhuu kielillä enemmän kuin kukaan korintolainen, mutta hän nyt antaa tämmöistä kolme tällaista senaariota, jakeessa yksi, sitten jakeessa kaksi, toinen, ja jakeessa kolme, kolmas. Kolme tällaista esimerkkiä, niin kuin että jos vaikka näin olisi, niin ilman tätä yhtä asiaa, se on yhtä tyhjän kanssa. Ja hän tosiaan aloittaa nyt kielillä puhumisen. Ja hän sanoo, vaikka minä puhuisin ihmisten ja enkelien kielillä. Ja näyttäisi tässä, että hän ensinnäkin ihmisten, niin hän puhui tosiaan kielillä. Ja näin, mutta hän näyttäisi, että hän avaa tässä sen jopa vielä enemmän, että ei vaan niin kuin se, kukaan kielillä puhuja, jolla oli todellinen kielipuhumisen lahja, ei nekään puhunut kaikkia maailman kieliä samaan aikaan. Niin Paavali tietyllä tavalla nyt avaa se, että vaikka minulla olisi kielellä puhuminen lahja niin, että mä puhuisin niin kuin ihmisten kielellä, niin kuin kaikki. Eli se lahja niin, kuin niin täyteydessään, jota hänellä ei itselleen se ollut eikä väittänyt sitä, mutta vaikka olisi. Ja sitten hän vie sen vielä askeleen vielä pidemmälle ja enkelien kielillä. Enkelien kielillä. Ja kuvittele korintolaiset, jos he, kun he kuulivat tämän ensimmäistä kertaa, ja kun me tiedetään, mihinkä Paavali, ja mä luin tuon jakeen jo, ja niin kuin näin, me tiedetään, mitä Paavali tulee sanomaan sen jälkeen, mutta ajattele, että jos korintolaisille Paavali sanoi näin, että vaikka minä puhuisin ihmisten ja enkelien kielillä, ja sitten hän niin kuin pysähtyisi siihen, niin suurin osa näistä varmaan korintolaiset, niin kuin, yes, joo, wow, se olisi mitä mahtavin asia, siis kuvittele, kuinka mahtava olisi. Että ei vaan tämä niinku kielellä puhumislahja meillä on, mutta siis niinku niin mahtavassa niinku asteikolla, että kaikki ihmisten kielet ja sitten vielä niinku enkelien kielet, mitä se nyt sitten tarkoittaa, mutta wow, niinku tämä olisi mitä mahtavin juttu ja tämä on se mahtavin lahjakin heidän mielestään. Ja sitten tulee, mutta minulla ei olisi rakkautta, joka puuttu monelta käytännön tasolla, jopa niiltä, ne joilla oli kielellä puhumisen lahja, siksi Paavali torvuu niitä luvussa 14, he eivät käyttäneet sitä rakkauden pohjalta, mutta jos minulla ei olisi rakkautta, olisin vain kumiseva vaski ja helisevä symbaali, niin sitten se olisi niin kuin, että niin kuin, tulisi niin kuin synnin tunto, se on se tarkoitus tässä. Mitä tarkoittaa tämän sitten enkelien kielillä? Tämä on siis mielenkiintoinen, kun tätä mäkin olen kuullut tätä, eri helluntaalaiskarismaattiset opettajat, usein kun puhutaan sitten kielellä puhumista, jos mennään siihen, että okei, apostolien teoissa me tiedetään, että se oli yliluonnollinen tapa, yliluonnollinen lahja puhua ihmiskieliä, jota ihminen ei ole oppinut, ja ei vaan se, että se puhu, mutta sitten se, mitä hän puhuu, oli niin kuin, se oli profetiaa. Se on siis profetiaa toisen kielen kautta, sitä on niin kuin kielellä puhuminen, se pyhä henki antoi heille puhuttavaa. Niin sitten kun yritetään oikeuttaa tätä, mitä nykyaikana tehdään, tällaista mä nyt en keksi sille taas parempaa, mutta siis tämä glossolai, tämmöinen niin kuin sian saksa mongerus, niin sitten se niin kuin oikeutetaan ja sanotaan, että ei tätä väitetäkään, että on mikä ihmiskieli, ja tämä on enkelien kieli. Että siksi, että sä voi niin kuin kritisoida mua, koska mä puhun enkelien kielillä, ja sitten se on yhtä tämä Shaba, miten se nyt on, tämmöisiä, niin kuin, joka kuulostaa vähän ehkä jotenkin joltain kieleltä, mutta ne ei edes väitä sellainen kieliä, ja sitten ei ikinä tulkata, tai jos tulkataan, niin se on niin kuin, siitä ei ole vaikea saada, niin sitten, että se on enkelien kieli, mä puhun enkelien kielillä. Ja sitten, että tässä Paavali, vaikka minä puhuisin ihmisten enkelien kielillä. Mitä Paavali tässä nyt, onko hänen tarkoitus ensinnäkin nyt opettaa, että on semmoinen asia kuin enkelien kielillä puhuminen ja kristittyjen tulisi niin kuin pyrkiä tällaiseen?
Kun tämä on niin kuin ainut paikka, missä tämä edes mainitaan, tämä enkelin kieli. Onko Paavalin tarkoitus opettaa jotain, että tämä on semmoinen asia, mihinkä tulisi pyrkiä? Ei. Väittääkö Paavali edes itse, että hän puhui enkelien kielillä? Ei. Hän sanoi vaikka. Tämä on hypoteettinen tilanne, niin kuin me nähdään näistä muista asioista. Paavali ei näe luvussa 2, mitä hän sanoi siinä. Paavali ei todellakaan tehnyt. Hän ei tuntenut kaikkea salaisuutta ja kaikkea tietoa ja kaikkea uskoa. Hän sanoi itse sen myöhemmin tuossa luvussa. Eli tämä on hypoteettinen tilanne. Mutta sitten muutama huomio tähän liittyen. Okei, no jos yritetään käyttää sitä näin, niin ensinnäkin, okei, mitä kieltä enkelit puhuu? Mitä kieltä enkelit puhuu, jos nyt se on enkelin kieltä, se mitä väitetään nykypäivän? Sanoisin, että se on loukkaavaa väittää, että joku ihmisen vääntämä siansaksa mongerrus on muka enkelien kieltä. Ihan niin kuin enkelit sitten puhuu jotain tällaista. Ensinnäkin sitten, kun enkelit puhuvat Raamatussa, vanhassa testamentissa tai uudessa testamentissa, kun he ilmestyvät ihmisille ja puhuvat, niin he aina, se kuulija aina ymmärtää. Se kuulija ymmärtää. Eli enkelit sitten puhuu hebreaa tai arameaa tai kreikkaa. Eli he puhuu niin kuin ihmiskielillä ja niin kuin ihmismuodossa usein tuli ja ilmestyi näin. Ja sitten toiseksi sä ajatellaan, että okei, että ehkä niin kuin enkeleillä, onko heillä niin kuin kieli, onko niin kuin tämmöinen hengellinen kieli, jota niin kuin enkelit puhuu. Jos enkelit, toinen enkeli puhuu toiselle enkelille, niin onko kieli? Ehkä on, niin kuin meille ei ole niin silleen kerrottu enempää. Niin kuin, no okei, on ehkä, varmaan onkin. Jotenkin ne kommunikoi ja niin kuin näin. No, jos enkelit sitten kommunikoi niin kuin me kommunikoidaan tässä, me puhutaan yhtä kieltä, niin sitten oletettu, että se olisi niin kuin yksi kieli. Että on tietty enkelien kieli ja se kuulostaa tietyltä. Niin sitten, nyt on sitten maailma täynnä, tai ei nyt maailma täynnä, mutta on paljon niin kuin eri kristillisistä seurakunnista, että minä puhun enkelien kielillä. Samassa kokouksessakin voi olla 2 eri ihmistä. Toinen puhuu enkelien kielillä, toinen puhuu. Ja ne puhuu ihan niin kuin erilaista. Erilaisia, niin kuin, että ne kuulostaakin. Että sitten jos se olisikin, niin sitten siitä täytyisi olla, että ne kaikki, jotka väittää puhuvan sitä, puhuu just sitä. Ihan niin kuin, että jos joku väittäisi puhuvan suomea, niin kaikki puhuu. Sä huomaat, että on samat sanat ja siinä on, niin kuin, se on samanlaista. Vielä muutama huomio. Sitten sekin on tässä mielenkiintoista. Paavalin pointti tässä on, nimenomaan hän ei väitä itsensä puhuvan enkelien kielillä, mutta sanotaan nyt vaikka hypoteettisesti, jos se nyt vaikka olisi mahdollista, jota en usko, että Paavalin pointti on se, mutta sanotaan, jos se olisi. Niin tämä enkelien kielellä puhuminen on mitä harvinaisin juttu sitten ikinä. Siis se on Paavalin pointti. Samalla tavalla niin kuin se, että ihminen tuntisi kaikki salaisuudet, kaiken tiedon, kaikki usko, jota kukaan ei ole tehnyt, niin samalla tavalla Paavalin pointti puhua ihmisten ja enkelien. Tämä on niin kuin niin tämmöinen extreme, mahdoton tilanne. Ja siksi se pointti siitä, että vaikka se tekisi mitä mahtavimman ilman rakkautta, se on kuin ei mitään. Niin sitten se on käynyt mielenkiintoista, että Paavalille tämä on niin kuin tämmöinen hypoteettinen, mitä niin kuin mahdottomin tilanne, niin yhtäkkiä nyt sitten sitä käytetään silleen, että jokainen, joka mongertaa jossain kokouksessa tai kotona, kaikkialla vaan puhuu enkelten kieliä. Tämä on niin kuin ihan täysin tämän Raamatun niin kuin vääntämistä ja otetaan joku fraasi oikeuttamaan semmoinen käytäntö, joka ei ole mitään tekemistä Raamatun kanssa. Se on täysin ristiriidassa. Täysin ristiriidassa se, mitä tässä Paavali sanoi. Ja tosiaan, ennen kuin nyt katsotaan siihen, että mitä se on se ilman rakkautta kielellä puhuminen, niin todistaakseen sen, että nämä asiat, mitä Paavali näissä ensimmäisessä 3 jakeessa, nämä on hypoteettisia. Hän ei väitä näitä itse omaa, vaan puhumaankaan sitten, että kukaan muu näitä omaisi kaikessa. Niin hän sanoo jakeessa 2, että vaikka minulla olisi profetoimisen lahja, joka hänellä on, ja minä tuntisin kaikki salaisuudet. Tuntiko Paavali kaikki salaisuudet? Hän tunsi hänelle oli ilmoitettu Kristuksen salaisuus, hänelle oli ilmoitettu enemmän kuin kenellekään muulle. Mutta edes Paavali ei tietänyt kaikkia Jumalan ilmestyksen salaisuuksia.
Ja sitten hän sanoi, ja kaiken tiedon. Väittääkö Paavali, että hänellä oli kaikki tieto, tämä yliluonnollinen tieto Jumalan ilmestyksen kautta? Väittikö hän, että hänellä on kaikki tieto? Ei. Hän sanoo kategorisesti näin. Väittikö Paavali siirtävänsä vuoria uskon? Ei tietenkään. Hän käyttää tätä samalla tavalla tämmöisenä niin kuin hyperbola esimerkkinä, ihan niin kuin Jeesus käytti Matteuksen evankeliumissa luku 17 ja 20 se, että jos teillä olisi sinapin siemen uskoa, niin te voisitte sanoa tälle vuorelle, että käänny. Ei Jeesus edes, vaikka hän olisi vielä voinut, Jeesus olisi eikä lui vuoret ja kaiken muun hän olisi voinut tehdä, mutta ei edes Jeesus siirtänyt vuoria näin. Eikä hänen opetuslapsensa, eikä kukaan muukaan, mutta se pointti on se, että mikä on vaikein asia, mitä pystyy kuvittelemaan. No, siirrä toi vuori. Niin kuin, että se on niin kuin tämmöinen konkreettinen, niin kuin, että se on niin kuin mahdottomuus. Se on mahdottomuus. Niin Paavali itse sanoo tässä samassa luvussa, jae 9, huomaa. Eli Korinttolaiskirja luku 13, jae 9, hän sanoo, tietämisemme on näet vajavaista, eli osittaista. Tietämisemme, profetoimisemme on vajavaista, osittaista. Eli Paavali profeettana, Jumalan ilmestyksen vastaanottajana, edes hän ei tiennyt kaikkea. Eli se on hyperbola tämä tilanne, että hän tietäisi kaikki tiedot näin. Ja se on se pointti. Niin kuin, ja siksi myös tämä enkelien kielet ja kaikkien ihmisten kielet, sekään ei ollut edes tapahtunut. Okei, mutta eli vaikka olisi näin mahtava tilanne, joka olisi varsinkin korintolaisille, tämä oli heille se mitä mahtavin niin kuin ideaalitilanne, että wow, kuinka mahtava puhuisi ihmisten kielellä, jopa enkelten kielellä, tämä olisi niin kuin mahtava. Mutta yksi asia puuttuu. Minulla ei olisi rakkautta. Mihinkä se johtaa? Olisi vain kumiseva vaski ja helisevä symbaali. Mä en tiedä teistä, mutta vaski tai jopa sana kumiseva, niin mä en helisevä ehkä enemmän, mutta normaalisti suomen kielen käytössä, niin mä en nyt en ainakaan kovin usein tuun näihin niin kuin törmää. Vaski, ilmeisesti mä katsoin sen sitten kanssa netistä, että mistä tämä suomen kielen sana, se tulee yksi joku vanha sana, mutta se viittaa niin kuin johonkin kuparimetalliin yleensä niin kuin, vähän niin kuin tämmöiset, vähän niin kuin symbaali, mutta erilaiset, niin kuin jonkunnäköinen metalli esine, jota usein sitten olisi niin kuin käytetty ehkä jonkunlaisena niin kuin äänen aikaansaamisena. Onko tässä se positiivinen asia? Kumiseva, vaski, helisevä. Onko tämä niin kuin, että kaunista, helisevää musiikkia? Ei. Tässä on se idea, että tämä on niin kuin ärsyttävää. Niin kuin englanniksi, I am a noisy gong. Noisy, niin kuin ärsyttävä. Eli tämä on semmoinen asia, niin kuin, että kuittele joku sellainen, että niin kuin naapurin koira vaikka vaan ulvoo ja nyt olisi nyt hiljaa, että niin kuin mä en pysty niin kuin keskittämään, tai, niin kuin, tai mikä nyt on, siis kauhean voi jatkuu. Tämä on se idea, että sä ärsytät toisia ihmisiä. Sä oot kumiseva vaski ja helisevä symbaali. Se on niin kuin jos mä ottaisin tähän kaksi metallilautasta ja vaan rupesin niin kuin paiskumaan niitä yhteen. Ehkä se, niin kuin, jos mä olisin taitava vähän jotain rytmiä, ehkä se vähän kuulee, mutta vähän näin päästä, että Miska lopeta nyt tuo. En mä jaksa enää kuunnella tuota. Jos on mitään järkeä, lopeta nyt tuo. Se on se idea. Kielillä puhuja, jopa todellinen kielillä puhuja ja jopa se hypoteettinen esimerkki, että hän olisi se niin kuin kielellä puhumisen lahja niin, kuin niin mahtavana kuin vaan olla ja voi. Ja enkelien kielillä, mutta ilman rakkautta se on vaan ärsytys muille ihmisille. Ja tätä oli Korintossa, koska kielet, joka on todellinen kielellä puhuminen Korintossa ja Pyhän Hengen ilmoitusta, ellei sitä käännetä, niin sen kielen puhujan tuli olla hiljaa. Tähän Paavali tulee luvussa 14, koska se ei rakenna muita. Eli jopa todellinen kielellä puhuminen Korinton kokouksessa ja ne, että ne, joilla olisi lahja, vaan puhuivat sitä, niin kuin kukaan muu ei ymmärtänyt, niin se oli vaan niin kuin, että olisi nyt toi hiljaa. Olisi nyt hiljaa. Se vaan ärsyttää muita. Mutta jos he olisivat tehneet sen rakkaudesta,
He olisivat ymmärtäneet, että hei, tämä on oikea lahja ja tällä on paikkansa, mutta tätä ei tule käyttää niin, että kokouksessa mä puhun kielillä, kun kukaan ei ymmärrä. Ainoastaan silloin, kun tätä käännetään ja silloinkin yksi kerrallaan ja vähintään tai korkeintaan, mitä se on yksi tai kaksi kokouksessa ja näin. Ja muut, sitten olkoon niin kuin vaiti ja näin. Mitä Paavali tulee tuossa luvussa 14. Kaikki ne ongelmat, mitä Korinton seurakunnassa oli, loppujen lopuksi pohjautuu siihen, että jos heillä olisi todellista rakkautta toinen toisiaan kohtaan, ne asiat olisivat sillä käytännössä ratkaissut tai ratkottu. Ja sama on meillä vielä tänäkin päivänä, vaikka me ei ole samassa tilanteessa kuin Korintossa ja näin, niin myös, en nyt puhu sellaisista niin kuin oikeasti, että joku vaikka opettaa väärää tai harha oppia ja sitten se on ongelma seurakunnasta tai joku yrittää niin kuin rikkoa muuta. Mutta semmoista niin kuin se, mitä kristittynä jokainen meistä armosta pelastettu, mutta kuitenkin syntinen ihminen ärsyttää toinen toisiaan eri tilanteissa muuten ja vihastuu toinen toisille, niin ilman rakkautta tulee olemaan kaiken näköisiä ongelmia. No siihen tullaan vielä tässä myöhemmin. Eli ja näissä, nyt kun tämä ensimmäinen esimerkki on tämä kielillä puhuminen, niin sitten tämä toinen on tämä profetoiminen, tieto, kaikki usko ja salaisuudet. Ja sitten se on se viimeinen, tämä kaiken omaisuuden antaminen ja ruumiini poltettaminen. Kaikissa näissä on se, mutta ei olisi rakkautta, niin siitä seuraa jotain. Nämä on jossain määrin niin kuin sama seuraus, mutta näissä on vähän eri seuraukset myös. Huomaa, se ei ole kaikissa sama. Se ei ole vaikka, että mutta en olisi mitään, mutta en olisi mitään, mutta en olisi mitään. Se ei ole sama niin kuin se lopputulos näissä kaikissa. Vaan sanoisin, että tässä ensimmäinen on niin kuin pahin siinä mielessä. Ne on kaikki käytännössä nolla, mutta ensimmäinen on pahin. Että tämä ensimmäinen ei ole vaan se, että et olisi mitään tai et mitään siitä hyötyisi, vaan tässä mennään niin kuin miinuksella. Tämä ei ole niin kuin, että nolla, vaan tässä mennään sanotaan -10, koska sä ärsytät muita. Sä niin kuin aktiivisesti aiheutat ongelmia muiden ihmisten elämässä. Ei vaan se, että sä olet, et ole mitään, vaikka luulet olevasi jotain ja ei ole rakkautta. Tai se, että sinä et hyödy, vaan tässä aktiivisesti olet kuin kumiseva vaski ja helisevä symbaali, joka on ärsytys muille. Sä aiheutat ongelmia muiden elämässä tämän niin kuin kielillä puhumisen kautta ilman rakkautta. Kun taas sitten tämä toinen, profetoiminen, tieto, salaisuudet ja usko, siinä Paavali sanoo, en olisi mitään. Eli tässä ei ole niin paljon semmoinen niin aktiivi. Hän ei siinä sano, että minä olisin kumiseva vaski tai jotain muuta. Hän vaan sanoi, minä en olisi mitään. Ja sitten lopussa tuo, minä en siitä mitään hyötyisi. Jossa tuossa viimeisessä uskon, että muut kyllä hyötyy, vaikka sä tekisit sen väärästä motiivista. Sä et vaan hyödy siitä. No, katsotaan sitä vielä tässä. Mutta tämä tosiaan jae 2, kaikki nämä salaisuuksien tiedon, kaikki usko jopa siirtää vuoria taas. Korinttolaiset ja no jokainen meistä, wow, oli se toi mahtava. Siis olla niin mahtavat todelliset armolahjat, että sä oot niinku mahtavampi kuin kukaan Jumalan profeetta ikinä. Pois lukien Jeesus Kristus, joka on niinku kuningasten kuningas ja profeettojen profeetta. Niin näin. Mutta niinku sä tietäisit kaiken. Sä niinku tiedät samalla, että Jumala on ilmoittanut sulle kaiken, jota ei ole kenellekään. Jos niinku wow. Jos olisi usko, sä voisit riittää vaikka vuoria. Se tekee niin kuin mahdottomasti, sä voisit tehdä. Se olisi mitä mahtavin asia, että wow, tuo on niin kuin mahtava tyyppi. Tuo on mahtava profeetta. Mutta ilman rakkautta, jopa se, niin en olisi mitään. En olisi mitään yhtä tyhjän kanssa. Vaikka olisi ihmisten edessä mitä suurin ja tekisi mitä suurimpia tekoja, mutta ilman rakkautta todellisuudessa hän ei olisi mitään. Ei mitään.
mikä on sitten joku sovellutus tähän nykypäivään. No ehkä helpoin, ehkä se on mulla vaan ajatella, kun saarnaajana ja pastorina, jos miettii, että joku tämän hetken niin kuin mahtavin saarnaaja ja kaikki, että wow, kylläpä niin kuin hyvin saarnaaja, se on niin hyvä puhuja ja sitä ja näin. Niin kuin mitä mahtavaa, wow, tossa niin kuin wow, wow. Mikä on niin kuin mahtavin asia tai mitä nyt voi kuvitella joku tai jossain muussa asiassa, mutta ilman rakkautta. Se on niin kuin tyhjä ulkokuori. Ja se on niin kuin, ei mitään. Ei mitään Jumalan silmissä. Ilman rakkautta. Sitten tämä jakeessa 3. Vaikka jakaisin kaiken omaisuuteni muiden ruokkimiseksi. Eli tässä nyt on idea, että tässä ei ole niin paljon se, että vaikka no ehkä tämä liittyisi antamisen armolahjaan. Mutta tämä, että ihminen antaa kaikesta. Hän antaa omaisuutensa, kaiken omaisuuten muiden ruokkimiseksi. Ja siitä vielä eteenpäin. Ja vaikka antaisin ruumiini poltettavaksi. Eli ihminen, joka antaa kaiken, mitä hänellä on vaan annettava. Kaikki, mitä hän omistaa. Ja sitä antaa vielä ruumiinsa niin kuin muiden puolesta poltettavaksi. Taas tämä niin kuin extreme esimerkki, mitä enempää voi ihminen antaa. Ei hän voi antaa mitään. Kaikki mitä sulla on, ja sitten kun kaikki on loppu, mitä sulla on, okei, tässä on minä, minun ruumiini, polttakaa minut. Annat niin kuin kaiken, tämä on niin kuin äärimmäisyys. Paavali ei, tietysti, ei tätä tehnytkään eikä näin väittänyt, mä hän sanoin, vaikka antaisin. Silti, mutta minulla ei olisi rakkautta, en siitä mitään hyötyisi. Hän itse antajana ei hyötyisi. Huomaa tässä, tämä itse asiassa kyllä hyödyttäisi. Siis ihan silleen kanssa saatetaan nyt, että minä tässä, jos okei, sanotaan, että mulla olisi paljon rahaa annettavana, vaikka mulla olisi, että hei, mä annan nämä rahat siksi, koska mä rakastan itseäni, mä rakastan omaa mainettani ja mä haluan kuulla sen, mitä ihmiset sanoo, että kiitos Miska tästä lahjasta. Ja tämän, mulla on niin kuin ylpeät motiivit, väärät motiivit, itsekkäät, itserakkaat motiivit, mutta aivan sama loppujen lopuksi, mistä motiiveista mä annan, mutta jos mä annan teille, niin se on teille siunauksena ja niin kuin apuna. Vaikka mä antaisin sen vääristä motiiveista. Eli tässä siinä mielessä, sillä itse antamisella mä en aiheuta ongelmaa toisille verrattuna siihen kielellä puhumiseen. Mutta minä en mitään hyötyisi. Kun Jeesus sanoi, että on siunatumpaa antaa kuin vastaanottaa. Kun ihminen antaa rakkaudesta, hän saa siitä niin kuin sen ilon siunauksen, Jumalan siunauksen, että hän antaa, hän jakaa. Ja sanoisin loppujen lopuksi, hän myös saa, Jumala palkitsee hänen omansa, jotka auttavat toisiaan. Jumala tulee maksamaan niin kuin takaisin ja hän saa sen, niin kuin, hän hyötyy siitä, hän saa niin kuin suuria siunauksia Jumalalta siitä. Kun hän antaa rakkaudesta, ja haluaa todella auttaa. Mutta ilman rakkautta loppujen lopuksi sekään ei hyödytä, vaikka tekisit mitä suurimman teon. No kaikki tämä sitten tulisi johtaa siihen, että okei, ilmeisesti rakkaus on aika tärkeä. Jos tämä yksi asia puuttuu, niin mitä suurimmat todellisetkin hengelliset armolahjat ovat yhtä tyhjän kanssa, on jopa ärsykkeitä, tekee ihmiset tyhjän tai ei hyödytä häntä ollenkaan. Mitä on tämä rakkaus? Ja Paavali nyt näissä jakeissa 4-7 sitten avaa sitä, ja nämä varsinkin on ne jakeet, mitä siteerataan usein. Rakkaus on. Rakkaus on. Huomaa tässä taas tämä lista, mikä nyt katsotaan jakeet 4-7. Tämä lista ei ole semmoista, jos se nyt sanotaan vaan jotain, sentimentaalista, lässyn pehmopuhetta, jota vaan niin kuin, että puhutaan vaan pehmeitä ja lämpimiä ja oh, rakkaus sitä ja tätä. Tämä on itse asiassa todella konkreettista, todella niin kuin käytännön elämään liittyviä esimerkkejä.
ja niin kuin konkreettista havainnointia ja kuvausta siitä, mitä on rakkaus. Kun on helppo sanoa, minä olen mitä rakastavin ihminen, minä rakastan sinua suuresti. Mutta sitten minä kuitenkin olen, minä en ole lempeä, minä en ole pitkämielinen itse asiassa, minä etsin aina omaa etuani, minä olen katkera, minä muistelen jokaista kertaa, kun sinä olet kohdellut mua väärin, minä iloitsen vääryydessä, minä kerskailen, minä olen itseäni täynnä pöyhkeilevä, mutta minä silti rakastan niin paljon. Ei, todellinen rakkaus näkyy käytännön elämässä. Se ei ole vaan pehmehtä puhetta. Tässä Paavali antaa niin kuin 15 tällaista havainnollista termiä, niin kuin kuvausta siitä, mitä rakkaus on. Mitä rakkaus on. 15, 7 positiivista ja 8 negatiivista. Tai yksi niistä 8 negatiivisesta on sen 1-7 positiivisen vastakohta. Eli jossain määrin voitaisiin sanoa, että 7 ja 7. No, en tiedä, onko sillä mitään sen enempää merkitystä, mutta kuitenkin 15 näitä yhteensä. Ja ensimmäistä hän sanoi, että rakkaus on pitkämielinen. Pitkämielinen. Pitkämielinen on hyvä, mun mielestä suomeksi, tai 92, kärsivällinen, sekin on hyvä termi. Mutta pitkämielinen, kärsivällinen, kummassakin noissa suomenkielisissä sanoissa hyvin mun mielestä korostuu se, että tämä pitkämielisyys, kärsivällisyys on jotain, joka niin kuin pitkä mieli, sulla pitää olla niin kuin pitkä pinna, jos on toinen tapa sanoa, niin kuin, että sä jatkat siinä mielessä, sä et niin kuin, vaikka joku tekisi sinua vastoin väärin, niin sinä et niin kuin heti hyökkää heitä kohtaan, että pinna palaa noin vaan. Vaan sulla on pitkä, sä oot pitkämielinen, sä oot kärsivällinen ja kärsivällisessä termissä kanssa se, että sinä kärsit. Kärsivällinen niin kuin kärsii, hän on valmis kärsimään rakkauden tähden, jopa tulla kaltoin kohdelluksi, kaiken se kärsii, mitä hän sanoo tässä luvussa 7. Eli rakkaus on kärsivällinen, rakkaus on pitkämielinen. Rakkaus on lempeä. Lempeä ja pyrkii toisen parhaaksi ja pyrkii sitä, mikä on toiselle oikein ja hyvin. Nämä kaksi on nämä positiivista. Sitten hän antaa tässä välissä nyt ne 8 negatiivista. Sitten hän jatkaa näillä positiivisilla. Ja niin kuin kuka tahansa hyvä opettaja, niin sanottu usein, että okei, selitä jollekin, mitä jokin asia on, niin sitten sä voit, että no tämä asia on niin kuin tämä, ja se on niin kuin tämä. Mutta sitten usein, jos sä haluat enemmän niin kuin havainnollistaa sille ihmiselle, että mikä joku asia on, niin sitten usein, että no se ei ole kuin tämä, se ei ole kuin tämä, ja mitä enemmän sä hahmotat, mitä se ei ole, niin sitä paremmin sä hahmotat, mitä se on. Eli Paavali näyttää meille niin kuin rakkauden vastakohtia, opettaakseen meillä paremmin, mitä me ymmärretään, mitä rakkaus on. Rakkaus ei kadehdi. Rakkaus ei kadehdi. Mitä on kateus tai kadehtiminen? Sitä, että ihminen haluaa sitä, mitä jollain toisella on, ja hän, tai että hän tai tuo ihminen on, tai sillä on jotain, ja tämä kuuluu minulle. Minun pitäisi olla tämä. Synti ja kateus. Ja näissä kaikissa myös, näissä, että mitä näitä negatiivisia esimerkkejä, mitä rakkaus ei ole, niin sanoisin, että nämä liittyy siihen, mitä Paavali luvussa 12, muistatteko, kun katsottiin niitä, että ruumis, jalka sanoo näin, koska en ole käsi, korva sanoo, koska en ole silmä. Niin näissä me nähtiin tietyllä tavalla se tämmöinen syntinen itsesääli, joka on väärin ja synti, ja se on ylpeyttä tietyllä tavalla se, että minä niin kuin alimmaisuuden tunteesta, että voi, ja koska jalka ei ole yhtä niin kuin suuri kuin käsi, niin voi minua. Niin kateus, mitä on kateus? No käytännössä sitä, että jalka ajattelee, että minun tulisi olla käsi. Minun tulisi olla käsi. Miksen minä ole käsi?
Miksen minä ole käsi tai korva? Miksen minä ole silmä? Minun tulisi olla silmä. Minä haluan olla silmä. Miksi minä olen korva? Kadehtii sitä, mitä hän ei ole, eikä ymmärrä sitä kauneutta, minkä Jumala on luonut. Jos minä olen korva, minä olen korva. Jos minä olen silmä, minä olen silmä. Jos minä olen varvas, minä olen varvas. Aivan sama. Jumala on tehnyt ja luonut ja asettanut minut ruumiiseen niin kuin hän on tahtonut. Mutta syntimme tähden ihmisessä nousee tämmöinen kateus suuntaan tai toiseen. Mutta usein se on tietysti kateus sitä, mitä ajatellaan, että on niin kuin korkeampaa. Että voi, olisinpa minä apostoli, olisinpa minä sitä, olisinpa minä jotain näin. Semmoinen vääränlainen kateus. Rakkaus ei tee tätä. Rakkaus ei tee tätä. Vaan rakkaus kiittää Jumalaa siitä, mitä hän on ja missä tilanteessa hän on. No mikä on seuraava? Ei kerskaile. Kerskailu on sitten enemmän siitä toisesta kategoriasta, niin kuin aikaisemmin siinä niin kuin esimerkki, että silmä ei voi sanoa kädelle, en tarvitse sinua, eikä pää jaloille, en tarvitse teitä. Tämä on nyt sen silmän ja niin kuin pään syntejä, jos ajatellaan näin. Eli semmoinen syntinen ylpeys, kerskailu, katsokaa minua, minä olen jotain suurta ja sinä olet jotain vähempää. Ja katsokaa nyt, kerskailu itsessään ja pöyhkeily, ei pöyhkeile. Biblia hyvin, vanha suomalainen käännös kääntää, ei hän paisu. Tämä on se idea. Tämä pöyhkeä on niin kuin itsensä paisuttaja. Ja englanniksi just tämä, että miten se nyt... No, mutta niin puffed up, siis ilmaa täynnä, puffed up, siis ihan niin kuin ihminen, siis, että onpa minä joku mahtava, katsokaa minut, on ilmaa täynnä. Ei hän paisu, luulee itsestään enempää kuin hän on. Ei kerskaile, ei pöykkä, nämä on niitä ylpeyden syntiä. Ja jokainen meistä voi nauraa ehkä tämmöisille ääriesimerkeille, mutta se totuus on, että näiden jokaisen näiden syntien siemeniä me huomaamme omasta elämästä. Meidän täytyy taistella sitä vastaan, kateutta, kerskailua tai pöyhkeilyä. No mikä seuraavana? Ei käyttäydy sopimattomasti. Rakkaus ei käyttäydy sopimattomasti. Vaan käyttäytyy totuuden mukaan, iloitsee totuuden kanssa, niin kuin Paavali myöhemmin sanoo. Eli ei niin kuin on väärin. Hän ei ole röyhkeä, niin kuin englanniksi tämä usein käännetty rude. Hän ei ole röyhkeä ja väärällä tavalla kohtele muita ja käyttäydy muita kohtaan. Ei käyttäydy sopimattomasti. Vaan rakkaus ottaa huomioon muut, ei vain itsensä, vaan ottaa huomioon, että hän käyttäytymisellään ei käyttäydy sopimattomasti. Ja aiheuta jotain vääryyttä tai väärin ymmärrystä toisissa ihmisissä. Vaan pyrkii käyttäytymään oikein tavalla, joka on rakkauden mukaista, ei sopimattomasti. Ja se, tämän jälkeen tulee se ehkä, jos voisi niin kuin kiteyttää kaikki, missä niin kuin rakkaudettomuus, itsekkyys, mihinkä se kiteytyy, niin on tuo seuraava. Rakkaus ei etsi omaa etuaan. Se ei etsi omaa etuaan. Ajattelee vaan, että minä. Minä olen universumin keskipiste. Minä vaan etsin omaa etuani. Ei, rakkaus ei etsi omaa etuaan, vaan etsi muiden etuaan. Tämä nyt ei tietysti tarkoita joku väärin ajatus, että jos minä jostain hyödyn tai jotain, niin se on jotenkin väärin. Ei, siis, mutta se että hän ei etsi, se ei ole vaan, että no, tämä on minun päätös ja minä, koska minä ajattelen näin, niin nyt on pakko kaikkien muidenkin ajatella näin ja tehdä näin. Ei, hän ei etsi vaan omaa etuaan, vaan muiden etua. Oman edun etsimisen vastakohta on sitä, tietysti hän etsii muiden etua. Eli seurakunnassa sitten, onko se niin kuin, tämä esimerkki, tuo ensimmäinen kielellä puhuminen, kielellä puhuja, okei, se on hänen edus, hänellä on todellinen kielellä puhumisen lahjakin, mutta rakentaako se muita? Ei.
ole hiljaa, istu alas ja ole hiljaa, niin kuin Paavali tulee sanomaan luvussa 14, ellei sitä käännetä ja silloinkin se tehdään näin. Eli mikä rakentaa muita, mikä auttaa seurakuntaa, ei vaan, että onko se minulle hyvä. Ei etsi omaa etuaan. Seuraava, ei katkeroidu. Ei katkeroidu. Katkeruus. Ja tässä on myös Biblia. Mä tykkään kyllä Bibliasta, mä oon enemmän ruvennut tykkää, vaikka se on vähän vaikea ehkä joskus lukea, se on vähän semmoinen jossain määrin vähän niin kuin kömpelöä tai vanhempaa suomen kieltä, mutta tässäkin Biblia on kääntänyt tämän sanan, joka nyt Raamattu kansalle katkeroidu, niin ei vihaan syty. Eli se idea on just tämä, että niin kuin vihaan syty, ja mun se ei sillä ikään hyvä, niin kuin, että jos sä ajattelet, että sulla on niin kuin tuli, joka on niin kuin viittä, just niin kuin valmiina syttymään. Sä laitat vähän siihen kipinään, niin vuh, se syttyy tuleen. Se on niin kuin valmis. Että, että ihminen, joka on niin kuin kuivaa polttopuuta, johon on kaadettu jotain bensaa, ja hän vaan odottaa sitä, että sä vähän ärsytät mua, niin mä niin kuin räjähdän. Mä katkeroidun ja sytyn vihaan. Helposti reagoi väärällä tavalla ja jopa tietyllä tavalla sitten nauttii siitä ja haluaa oikeuttaa sen, että koska sinä nyt teit minulle, nyt mä oon oikeutettu käyttämään, koska sinä sanoit minulle väärin tai et muistanut sitä tai sanoit väärin, mitä nyt tahansa se onkaan, joka voi olla, että se on joku on tehnyt väärin sinua kohtaan, mutta katkeroituu siitä ja syttyy pahaan. Ja tähän liittyen tämä seuraava, ei muistele kärsimäänsä pahaa. Tämä on hyvin kanssa suomeksi käännetty, tässä Raamattu kansalle just avaa sitä, mitä tämä tarkoittaa. Eli ei muistele kärsimäänsä pahaa. Jokainen meistä kärsii pahaa jollain tasolla toisten ihmisten käytöksestä. Joskus on jotain todella pahoja asioita, mitä ihmiset on tehnyt toisia ihmisiä kohtaan, ja se voi jättää suuret arvet ja näin. Se on yksi asia, mutta vaikka olisi sellaista, niin sitten tulee pakostakin, ja pakostakin tulee pieniä asioita, joita niin kuin, että no toi sanoi mulle väärin, toi sanoi noin, ja se ei, mitä nyt on, niin kuin, joku teki väärin jollain tavalla. Niin tämä nyt se, että rakkaus, ihminen, joka valtaa sitten rakkaudessa, niin okei, ehkä hän teki mua kohtaan väärin, mutta ei. Minä vallan rakkaudessa, en minä muistele kärsimäni pahaa. En minä ajattele sitä, että okei. Kun taas jotkut ihmiset, niin kuin meistä varmaan moni on elämänsä aikana tavannut, jotkut ihmiset melkein niin kuin iloitsee siitä, että ahaa, tämä ihminen teki mua vastaan väärin. Okei, kiitos. Tässä on taas lisää tulta mun takkaan, niin kuin, tai siis lisää puuta mun takkaan, jossa mä voin niin kuin jatkaa tällaisessa kärsimäni pahan muistelemisesta, että minä mietin sitä ja kyllä mä muistan, kun se silloin jotain se sanoi mua ja teki näin ja muistelen sitä kaikkea ja mä oon kärsinyt niin paljon ja sinäkin teit näin ja kyllä mä muistan kärsimäni pahan ja jatkaa sellaisessa katkeroitumisessa ja ajattelen, rakkaus ei tee tätä. Rakkaus ei muistele kärsimäänsä pahaa. Vaan jatkaa niin kuin eteenpäin siitä. Okei, ei. Ei muistele kärsimäänsä pahaa. Ja 16 antaa niin kuin saman asian negatiivisesti ja positiivisesti. Ei iloitse vääryydestä, vaan iloitsee totuuden, yhdessä totuuden kanssa. Rakkaudettomuus iloitsee vääryydestä. Ja tässä on ehkä mitä hyvin tämmöinen niin kuin kiteytys siitä yhteiskunnassa, missä me elämme. Mistä asioista iloitaan? Meidän yhteiskunnassa suurimmalta osin iloitaan vääryydestä, seksuaalisesta perversiosta, rakkauden nimissä, kaikista muuta. Mutta todellinen rakkaus ei iloitse vääryydestä. Todellinen rakkaus ei iloitse vääryyden tekemisessä, vaan se iloitsee yhdessä totuuden kanssa. Jumala itse on totuuden Jumala, hänen sanansa on totuuden sana.
Ja meidät on kutsuttu vaeltamaan totuuden vaellusta. Me iloitsemme, rakkaus iloitsee yhdessä totuuden kanssa. Rakkaus iloitsee siitä, kun totuus ilmenee toinen toisissamme. Rakkaus iloitsee siitä, kun totuutta saarnataan, kun totuus menee eteenpäin. Oli se liittyen meihin tai ei, niin me iloitsemme siitä. Me iloitsemme yhdessä totuuden kanssa. Ja sitten jae 7, joka vähän niin kuin tämmöinen kiteytys tässä, se, että kaiken se peittää, kaikessa uskoo, kaikessa toivoo, kaiken se kärsii. Tämän väärinkäyttäminen olisi sanoa se, että tämä opettaa esimerkiksi semmoista, että rakkaus peittää kaiken siinä mielessä, että ajatellaan, että vaikka seurakunnassa, sanotaan, että seurakunnassa vaikka synti joku, niin kuin aina on tietysti synti meissä kaikissa jossain määrin, mutta nyt puhutaan tietysti niin kuin siinä mielessä vakavista synneistä, joka aiheuttaa paljon tuhoa. Sanotaan, että seurakunnan jäsenenä vaikka mä nyt käytän tämmöisen helpon esimerkki, että aviopari ja seurakunnan jäseniä ja mies pettää vaimoa, joka on synti Jumalan edessä ja syntistä vaimoa kohtaan. Tarkoittaako tämä, että me kaikki muut ollaan, kaiken se peittää. Me vaan niin kuin lakastaan tämän maton alle ja ei puhuta asiasta. Suurimmassa osassa seurakunnassa näin tehdään. Ja sekin, että aviorikoksia ja muuta ja sitten vaikka homoseksuaalista ja muuta, ja niistä ei vaan puhuta, varsinkaan jos ne on jotain vaikutusvaltaisia ihmisiä seurakunnassa, jotka antaa paljon rahaa. Mutta Jeesuksen opetuksen mukaan Matteus 18, niin se tulee kutsua veli tai sisko parannukseen rakkaudesta, että hei, tämä on väärin, sun täytyy tehdä parannus. Tunnusta syntisi Jumalalle ja lopeta sen. Ja toivoa, että hän tekee näin. Ja mahtavaa, jos tekee. Jos ei näin tapahdu, niin sitten loppujen lopuksi Jeesuksen opetuksen mukaan loppujen lopuksi menee siihen tilanteeseen, mitä kutsutaan kirkkokuriksi tai seurakuntakuriksi. Jeesuksen opetuksen mukaan se ihminen jopa erotetaan seurakunnasta siinäkin rakkauden motiivein, koska rakastetaan sitä ihmistä ja toivotaan, että se tulee ehkä Jumala antaa heille vielä parannuksen ja he tulevat järkiinsä ja palaavat. Eli tämä, kun Paavali tässä opettaa, että rakkaus peittää kaiken, tämä ei tarkoita sitä että niin väärällä tavalla, että niin kuin peitetään piiloon, mutta tämä tarkoittaa sitä, että niin kuin arkielämässä ja koko ajan jatkuvasti, jos jokaisesta asiasta, kun joku asia vähänkin jotain sanoo väärin minulle tai sinulle tai näin, ja joku ei unohti jotain, siis mitä tämmöisiä niin kuin pikkuasioita tai huomaamattomuutta, niin kuin, että rakkaus peittää sen. Rakkaus peittää niin kuin monet synnit. Okei, ei se ollut ihan kiva, mitä se sanoi mulle. Ja ei se, mutta rakkaus peittää sen. Eli ei niin kuin jotenkin, että hei, nyt tästä nyt tehdään iso numero, että tajuatko sä, että sä teit tässä, niin kuin, sä et ollut huomaavainen mua kohtaan tässä tilanteessa. Rakkaus peittää, kaiken se peittää. Kaikessa uskoa. Tarkoittaako tämä, että tämän pohjalta me nyt niin kuin kristitty uskoo vaan kaiken. Kaikki, mitä hänelle sanoo. Kaikki, koska minä rakkaus, minä kaiken uskon. Valhe profeetta tulee ja saarnaa väärää evankeliumia. Rakkaus kaiken uskoo. Ei tietenkään. Paavali just sanonut, että ei iloitse vääryydestä, vaan iloitse yhdessä totuuden kanssa. Mutta tämä konteksti on, varsinkin seurakunnassa ja se rakkaus toinen toisiaan kohtaan, niin kristityllä meillä tulisi olla sellainen asenne, että me uskomme parasta toinen toisistamme. Ja me uskomme, että ei semmoinen niin kuin epäilys, että mä niin kuin kyseenalaistan kaiken ja kritisoiva kaikessa, semmoinen niin kuin kritisoiva asenne just kaikessa, vaan kaikessa uskon, että siinä saan, otan sun niin kuin suusi tunnustuksen pohjalta, uskon, niin kuin näin. Ellei sitten mulle selviä, että itse asiassa oot valehdellut, mutta kaikki se uskoo sen ja sitten myös uskoo Jumalaan, luottaa Jumalaan ja Jumalan lupauksiin tässä kaikessa ja toivoo parasta. Kaikessa toivoo.
toivoo parasta. Meidän tulisi toivoa parasta toinen toistemme elämässä ja kaikissa ja näissä. Ei sitä, että jos vaikka veli tai sisko, joka on synnissä, niin tulisi, että no se on hyvä. Toivottavasti ne oikein niin kuin kunnolla ja ne vielä saa kärsiä sitä. Ei, me toivomme heidän parasta, että he kääntyisi ja vahvistuisi. Toivon, että he kasvavat tuntemisessa ja toivon, että kasvaa rakkaudessa. Me toivomme parasta, koska tätä rakkaus pyrkii tekemään. Rakkaus ei iloitse vääryydestä, ei se iloitse siitä, että joku tekee vääryyttä, vaan iloitsee yhdessä totuuden kanssa. Ja sitten loppujen lopuksi kaiken se kärsii. Tästä, jos ajatellaan, huomaa kanssa, miten Paavali hän aloittaa pitkämielisyydestä, eli kärsivällisyydestä, ja sitten lopussa hän päätyy tähän kaiken, se kärsii. Loppujen lopuksi, jos voi oikein kiteyttää, mitä on todellinen raamatullinen rakkaus, niin se on toisen puolesta niin kuin kärsiminen oikealla tavalla. Eli ei, se ei ole helppoa, se ei ole vain jotain lämpimiä tunteita ja näin poispäin, vaan se on Jumalan kunniaksi kärsiä toinen toistemme tähden. Kaiken se kärsii. Olla valmis jopa kärsimään vääryyttä. Ei muistele kärsimänsä pahaa. Ei etsi omaa etuaan. Ei katkeroidu. Ei käyttäydy sopimattomasti. Ei pöyhkeile. Ei kerskaile. Ei kadehdi. Vaan pitkämielinen, lempeä, iloitsee yhdessä totuuden kanssa. Peittää kaiken uskoa, kaikessa toivoa ja kaiken se kärsii. Tätä on rakkaus ja rakkaudesta voisi tietysti sanoa paljon muutakin ja ei Paavalinkaan pointti tässä nyt, että tämä on kaikki mitä rakkaudesta voi sanoa. Mutta nämä on erityisesti ne asiat mitä Korinton kristittyjen täytyy kuulla ja tulla muistutuksiksi. Ja jos nämä he sisäistää, niin sitten heidän ongelmat niiden armolahjojen käyttämisessä olisivat myös ratkenneet. Ja tämän pohjalta Paavali tulee sitten luvussa 17, miksi hän sanoo kielillä puhujia olevan hiljaa, jos ei sitä käännetä, rakkauden tähden, koska se ei rakenna muita. Se on vain ärsytykseksi heille ja kaikki muutkin. Ja näin meidän tulisi ajatella kaikkia meidän elämämme osa-alueita myös ja sitä, miten me palvelemme seurakunnassa kaikessa. Että rakkauden pohjalta, koska ilman rakkautta oli kuinka suuri tai mahtava lahja tai taidot tai mitä tahansa, niin ilman rakkautta se on yhtä tyhjän kanssa. Jumala auttakoon meitä tässä ja me tiedämme, että me kaikki, meillä on kaikilla jatkuvasti tehtävä parannusta, koska me syntimme tähden, me rakastamme itseämme aivan liikaa ja keskitymme itseemme. Herra, me kiitämme, että sinä olet Jumala. Me kiitämme, että sinä olet rakastanut meitä. Meissä itsessämme ei ole mitään rakastettavaa. Päinvastoin, me olemme kapinoineet pyhää Jumalaa kohtaan ja ansaitsemme iankaikkisen kuoleman ja tuomion. Silti sinä olet pitkämielinen, armollinen meitä kohtaan ja Jeesuksessa Kristuksessa, hänessä me olemme syntien anteeksianto ja iankaikkinen elämä. Sinä rakastit meitä ja lähetit poikasi elämään ja kuolemaan meidän puolestamme ja nousemaan kuolleista. Herra, auta meitä muistamaan näitä suuria totuuksia. Sinä olet rakastanut meitä, sinä olet pitkämielinen, lempeä, kärsivällinen meitä kohtaan. Auta meitä olemaan tätä toinen toisiamme kohtaan. Auta meitä elämään näiden suurien totuuksien valossa. Ja Herra, me iloitsemme siitä, että kuinka meidän yhteydessämme, kuinka suurta rakkautta saamme kokea toinen toisiltamme, välinpitoa Kristuksen ruumissa. Me kiitämme siitä, Herra. Kiitämme siitä, mitä sinä teet meidän yhteydessämme. Ja Herra, me pyydämme, että autat meitä. Auta meitä, suojele meitä, että me katkeroituisimme suuntaan tai toiseen tai väärin käyttäytyisimme eri tilanteissa. Suojele meitä siitä ja auta meitä myös, että me kasvaisimme jatkuvasti
tässä rakkaudessa sinua kohtaan, joka näkyy meidän rakkaudessamme ja käytännön elämässä toinen toisiamme kohtaan. Herra, auta meitä olemaan evankeliumin valona tässä pimeässä maailmassa myös, että voisimme elää todeksi sitä ja näyttää omalla elämällämme ja puheellamme sitä, mitä on todellinen rakkaus tässä ajassa, missä elämme, jossa puhutaan paljon rakkaudesta, mutta todellista rakkautta harvoin näkee. Että ihmiset näkisivät meissä sinun armon työsi ja että me eläisimme sitä todeksi, minkä sinä olet meidät kutsunut. Anna anteeksi kaikki syntimme, itsekyytemme, ylpeytemme, kaikki vääryys ja auta meitä kääntymään siitä pois päivä päivältä ja vahvistumaan sinun tuntemisessa. Tätä me rukoilemme Jeesuksen Kristuksen nimessä. Amen.